Moi, Tuomas tässä. Tervetuloa tähän mun podcastin toiseen jaksoon. Ja kiitos kaikille, jotka kuuntelitte sen ensimmäisen jakson, jossa mä juttelin Oula Silvennoisen kanssa. Kiitos tosi paljon kaikille, jotka kirjoitti mulle jotain palautetta. Palautetta tuli aika paljon. Se oli tosi rakentavaa ja tosi hyvää. Ja sitä ei semmoinen hyvä fiilis. Jonkun verran tuli totta kai mustusta ja urpotusta ja ensinnäkin siitä, että miten tyhmä ja ruma mä oon ja niin kun, että miten kaksi tuommoista löpervasemmistolaista tässä haastattelee toisiaan ja näin. Se oli odotettavissa, se on ihan fine, sitä saa tulla vielä enemmän, jos näin on. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä silleen, että nyt tämän seuraavan jakson jälkeen, ehkä sitä seuraavan jakson jälkeen, mä teen jonkunnäköisen semmoisen koostelätinän, jossa sitten mä voisin vastata kysymyksiin, pointteihin ja kaikkiin muihin. Mä en varmaan ehdi sitä joka jakson jälkeen tehdä, mutta ehkä seuraavaksi. Ja silläkin tavallaan uhalla mä kannustaisin kaikkia, että jos tulee yhtään mitään pointteja, että olipa tyhmästi sanottu tai väärin ymmärretty tai käytetty sanoja ja sanontoja ja ideoita ja asioita, jotka loukkaa ja haluat kertoa mulle, että miksi ne loukkaa, niin please laita tulemaan, jotta mä voin sitten palata niihin pointteihin myöhemmin jotenkin järkevästi ja kootusti. Ja totta kai mä vastaan mihin vaan kysymyksiä, ei tarvi olla niin kuin jakson tiedäkö, johonkin alapykälään 4 liittyviä silleen niin kuin historian tutkijan tutkintoa vaativaa pointtia, vaan ihan mitä hyvänsä huomiota, niin otan mielellään vastaan. Nyt tässä seuraavassa jaksossa te tapaatte Taija Roihan. Taija Roihan on mahtava tyyppi. Hän on tämmöisen kahden naisen vetämän hyvin vasemmistolaisen podcastin nimeltä Omaa luokkaa, toinen vetäjistä. Silloin kun me Taijan kanssa juteltiin, hän oli Jyväskylässä tutkijana. Sen jälkeen ilo uutisia, hän on siirtymässä tähän Nuori Voima-lehden päätoimittajaksi. Mä tunnen Taijan lähinnä siitä, että olen kuunnellut hänen podcastia ja ehkä jossain niin kuin Helsingin eliittikekkereissä nähnyt joskus sivumennen ohimennen, mutta muuten en häntä tuntenut, mutta tiesin, että hän pystyy niin kuin kansantajuistaan ja kertoon jotenkin järkevästi analysoimaan nykyvasemmista ja se on tosi paljon meidän keskustelun aiheena. Eli mä jotenkin tosi silleen itsekkäästi käytin Taijaa hyväksi siinä, että kun mä esimerkiksi, mä uskon, että mä oon monen suomalaisen kanssa täysin niin kuin samalla viivalla sen kanssa, että on monia semmoisen niin kuin nykyvasemmiston, sanotaan sitten intersektionaalivasemmiston tai internetvasemmiston päämääriä, jotka me kaikki jaetaan. Se tarkoittaa sitä, että me halutaan yhteiskunta, joka on tasa-arvoinen, jossa vähemmistöt on tosi hyvin huomioitu, jossa transihmisillä on hyvä olla ja erilaisuutta hyväksytään ja silti totta kai myös, että niin kun, myös sotaveteraaneista pidetään huolta ja vanhuksista ja tavallisista niin kun perheen äideistä jossain Hyvinkäällä ja näin. Mä luulen, että Suomi on semmoinen maa, joka hyvin laajalti jakaa tämmöisiä päämääriä. Mut sitten on olemassa tämä niinku moderni vasemmisto, jossa tuntuu, että niinku ajaessaan tosi raivolla näitä päämääriä, niin heillä on selkeästi ollut jossain joku PowerPoint-sarja, jossa on silleen, että okei, että käyttäkää aktivismissanne näitä keinoja, niin teistä tulee hiton ärsyttäviä kaikkien mielestä. Ja sitten monet näistä keinoista on sellaisia, niin kuin, että ne on semmoisen niin kuin nyky-internet-hengaamisen semmoinen niin kuin oikein semmoinen niin kuin, se on se piikki siellä, joka pistää joka kerta, kun avaa Twitterin. Se tarkoittaa niin kuin sitä sanojen vahtimista, se tarkoittaa allikulttuuria, että käydään niin kuin porukalla niin kuin likettämässä toisten twiittejä ja Facebook-postauksia, Instagram-hommia ja niin kuin, että pyrähetään niin kuin jonkun ihmisen kimppuun isolla jengillä vaatimaan häneltä anteeksi pyyntöä tai jonkun sanan vaihtamista ja näin päin pois. Nämä kaikki on niin kuin semmoisen modernin vasemmistoaktivismin työkalupakissa olevia asioita. Ja sen takia, että ne on ärsyttänyt mua tosi paljon, niin mä halusin, että Taija niin kuin
avaa niitä, että kertoo miksi ne on olemassa, mistä ne on tullut ja miksi niitä käytetään. Ja mä opin ihan todella paljon meidän keskustelussa. Ja mä nyt niistä asioista, jotka aiemmin tuntui silleen epäinhimilliseltä ja julmalta, jotenkin niin kuin keskustelutavalta, joka ei todellakaan palvele päämääriään, niin ne asiat on nyt sellaisia, että mä ymmärrän, en välttämättä ole samaa mieltä, mutta ymmärrän mistä ne tulee. Eli jos oot joskus ärsyntynyt internetissä, niin kannattaa kuunnella, mistä me puhutaan. Okei, sen pidemmittä puheitta nyt sitten. Mä pyydän vielä kerran, laittakaa palautetta. Please laittakaa Instagramissa, laittakaa Redditissä reddit.com/r/tuomaspeltomäki. Laittakaa jossain kanavassa, jossa on mahdollista kirjoittaa pitkään. Laittakaa myös Twitterissä, se on tosi niin kuin, se olisi mahtavaa, jos laitatte siellä, mutta mä pyrin niin kuin huomioimaan sen rajoitteen, että siellä ehkä hyväkin palaute typistyy silleen, että semmoiseksi niin kuin tuhnuksi. Eli please laittakaa Instagramissa, laittakaa Redditissä, laittakaa sähköpostilla mulle. Ja näin. Noniin, tässä on Tairoja. Kiitos. Sä oot Omaa luokkaa -podcastin toinen juontaja. Pitää paikkansa. Ja sen lisäksi sulla on joku päätyökin. Joo, no yritän vähän tehdä väitöskirjaa tuossa liikenevällä ajalla. Ja sitä sä teet Jyväskylän yliopistossa. Mikä sun väitöskirja-aihe on? Mä oon siis kirjallisuustieteen väitöskirjatutkija ja mä aloitin tehdä mun väitöskirjaa yrityksenä tutkia kirjailijoiden työhön liittyvää eriarvoisuutta. Eli sitä, mutta se on nyt vähän laajentunut, kuten tutkimusprosesseissa usein käy, että suunnitelmat laajenee alkuperäisestä. Eli käsittelee tämmöisiä niin kuin tekijyyteen liittyviä kysymyksiä ja paljolti just tämmöisestä eriarvoisuuden näkökulmasta yhteiskuntaluokkaa sukupuolta huomioiden. Kuulostaa ihan kirjallisuustieteeltä. Eikö? Ei se kyllä perinteistä kirjallisuustiedettä. Se on ehkä enemmän kirjallisuussosiologiaa. Okei, kyllä. Joo. Erittäin mielenkiintoista. Mutta mä haluan puhua sun kanssa vasemmistosta. Mm-hmm. Koska sä oot vasemmistolainen. No, näin kai voisi sanoa, joo. Mä haluan tarkalleen ottaen, mä haluan puhua niinku kahdesta eri vasemmistosta oikeastaan. Eli niin kuin nykyaikaisesta tämmöisestä woke-vasemmistosta tai intersektionaalista vasemmistosta tai modernista vasemmistosta tai mikä ikinä se on se oikea nimi sille, jos sille on olemassa jotain oikeaa nimeä. Ja sitten myös niin kuin aiemmasta vasemmistosta, joka oli enemmän tämmöinen niin kuin talousvasemmisto. Joo. Tämä on sellainen aihe, missä niin kuin nämä niin kuin termit ja sitten se, että mistä ylipäätänsä puhutaan, niin ne on tuttuja, jos sä oot kellon ympäri Twitterissä. Mutta sitten muuten ne voi olla vähän vieraita ihmisille. Niin ainakin yritetään puhua silleen, että termit avataan ja näin päin pois. Mua kiinnostaa tämä aihe sen takia, että mä niin kun työn puolesta, ja varmaan kyllä tekisin muutakin, mutta silleen työn puolesta, mä joudun niin kun seuraamaan nykykeskustelua joka päivä. Siis silleen, että mitä ihmiset niinku kirjoittaa ja mistä ne puhuu ja miten ne puhuu ja näin päin pois. Ja sitten se, minkä mä oon huomannut, on se, että joka viikko on yksi aihe, joka dominoi. On siis, on olemassa uutisia, jotka tapahtuu silleen, joku presidentti jossain kuolee ja jotain näin. Niin kuin se on niin kuin normaalia uutisia. Mutta sitten on yksi semmoinen, mistä kaikki jauhaa. Mm-hmm. Joka oli vaikka viime viikolla, se oli tämä Uroslive. Tällä viikolla se on esimerkiksi se, kun Pekka Sauri teki Twitterissä kyselyn, jonka se joutui poistamaan. Näin. Ja monet näistä, mistä ihmiset jauhaa, niin ne on selkeästi niin kuin tämän uuden vasemmiston aiheita. Ja silleen, tämä on ollut vuosia. Silleen, että joka viikko on yksi uusi asia. Aina se niin kuin joku sieltä vääntäytyy semmoiseen niin kuin yleiseen keskusteluun. Ja sitten se on aina aihe, joka jollain tavalla linkittyy niin kuin rakenteisiin, sortoon, vasemmistoon, tosi usein sukupuoleen ja tosi usein niin kuin etnisyyteen tai rotuun tai tämmöiseen keskusteluun. Ja sen takia mua kiinnostaa just tämä niin kuin nykyvasemmisto, että kun se on niin kuin, se on toisaalta niin kuin marginaalien puuhaa, että ihmiset, jotka on silleen 5 vuotta lukenut jotain Judith Butlerin teoksia ja näin päin pois. Mutta sitten jostain sieltä marginaalista myös median avustuksella
se niin kuin pulpahtaa silleen niin kuin määrittämään tosi paljon sitä, että miten me niin kuin keskustellaan ja ajatellaan täällä Suomessa. Kuulostaako sun mielestä jotenkin oikealta kuvaukselta? Osittain joo ja osittain ei. Ja mitä tulee nyt tuohon woke-vasemmistoon ja siitä, että onko woke-vasemmisto sama asia kuin nykyvasemmisto, niin siihen voisi heittää kyllä vähän semmoisen satiirisen piikin, että 2015 soitti ja haluaa niiden poliittisen analyysin takaisin. Tällä viikolla Helsingin entinen kaupunginjohtaja ja jonkunnäköinen tämmöinen Twitter-paavi, eli Pekka Sauri, niin hän teki sillä tavalla, että kun nyt on meneillään, mä en nimittäin tiedä, että milloin mä laitan tämän ulos. Nyt on meneillään siis semmoinen tilanne, missä Turkki on päästänyt syyrialaispakolaisia, tai okei, sanotaan niin kuin Syyriasta matkalla olevia pakolaisia, kymmeniä tuhansia Kreikan rajalle, ja Kreikka on kieltäytynyt ottamasta heitä vastaan. Eli Kreikka on niin kuin sanonut, että kuukauteen he ei ota turvapaikkahakemuksia vastaan. Sauri kysyi Twitterissä tällä tavalla, että kysely. Kreikka on ilmoittanut, että ei ota vastaan turvapaikkahakemuksia kuukauteen. Kannatatko tätä linjausta? Sitten kun Sauri oli julkaissut tämän kyselyn, niin alkoi semmoinen Twitter-myrsky. Ja sitten Sauri päättyi siihen, että hän poistaa tämän kyselyn, että se ei ole, hän perusteli, että tämmöisiä ei saa kysyä tai ei ole sopivaa kysyä tällaista. Ja näin. Ja sitten tavallaan tässä niin kun tullaan siihen, että niin kun tietyn semmoisen poliittisen niin kun perinteen tai niin kun poliittisen aktivistijoukon ajattelemat niin kun, tai keinot tai kehikot, joilla ne ajattelee maailmaa, niin se niin kun ristää sitten niin kun tämän tavallaan normi-ihmisten niin kun todellisuuden kanssa. Ja sitten se vaikuttaa silleen hyvin käsittämättömältä. Että sitä ei niin kuin ymmärrä, että miksi näin on. Oliko sä itse yhtään tuttu esimerkiksi tämän Sauri-keissin kanssa? Siis mä en ole siihen törmännyt. Mä oon pysytellyt poissa Twitteristä kriittisinä hetkinä ja keskittynyt työntekoon. No niin, joo. Siis mä niin kuin mietin sitä, että niin kuin tunnistatko sä sen, että kun on olemassa joku... Tässä niin kuin, okei, tämän Saurin tapauksessa kyse oli siitä, että häntä syytettiin maalitolppien siirtelystä. Juu, ymmärrän. Joo. Että koska hän sanoo, että mitä mieltä olette tästä asiasta, että tota, onko oikein, että Kreikka ei ota kuukauteen turvapaikkahakemuksia. Niin silloin hän, niin kuin, silloin hän tuo esiin tämmöisen mahdollisuuden, että se olisi oikein. Mitä se ei ole, koska turvapaikkahakemukset on aina otettava vastaan, koska turvapaikan hakeminen on ihmisoikeus. Mm-hmm. Joten pelkästään kysymällä tämän asian Sauri niin kun, siirtää niitä maalitolppia silleen, että yhtäkkiä onkin hyväksyttävyyden rajoissa sanoa, että ihmisoikeuksia ei tarvitse totella. Joo, mä ymmärrän ton kritiikin ja kyllä mun mielestä on ihan paikallaan kritisoida sitä, että miten ihmiset, toimittajat, poliitikot, ketkä tahansa, kella on vaikka Twitterissä näkyvyyttä tai muussa mediassa näkyvyyttä, niin totta kai mun mielestä on paikallaan kritisoida, että jos tuntuu, että heidän kysymyksen asettelunsa jo lähtökohtaisesti ohjaa keskustelua väärään suuntaan, mutta sitä mä en ehkä ihan tajua, että miksi ihmisillä on niin kova usko, että just vaikka Pekka Saurin pitäisi olla se tyyppi, joka niin kuin, tiedätkö, ajaa sit sitä kaikkein edistyksellisintä politiikkaa, sen sijaan vaikka, että itse tehtäisi sitä. Niin se musta tuntuu jotenkin välillä hämmentävältä, että on tosi semmoinen niin kuin, vaatimus, että jotenkin, mitenköhän mä selittäisin tämän, mutta että jotenkin oletetaan, että jokaisen pitäisi lähtökohtaisesti olla jotenkin silleen, just woke tai ehkä samaa poliittista kantaa kuin itse. Niin. Että niinku, et kyllähän tuossa voisi olla vaan silleen, että joo, että Pekka Sauri, että sä oot niinku eri poliittisilla linjoilla kuin mä ja nyt kiistellään siitä tai jotakin muuta sen sijaan, että olisi joku silleen, että poistat tämä twiitti silleen tosi silleen normittavalla tavalla. Tässä on mun mielestä, niinku, tämä on sinänsä epäreilu, että sä et seurannut tätä kysymysjuttua silloin, kun se tapahtui. Ja mun mielestä ei ole kovin merkityksellinen. Se on niin kuin maailman tärkeä asia, että saako Pekka Sauri kysyä Twitterissä jotain vai ei. Mutta se on silleen ihan hyvä, koska siihen niin kuin just kuten itse kuvasit, niin siinä on läsnä monia semmoisia niin kuin peruskysymyksiä, jotka liittyy tähän niin kuin nykykeskustelukulttuuriin. Ja yksi on just toi, että
miksi tavallaan vaikuttaa siltä, että se keskustelu ei ole sellaista, että et niin kuin sun mielipide on mitä on, ja sitten, että se on hyvä, että se on olemassa tämä mielipide. Ja sitten, että tässä on mun eri mielipide. Vaan se on just semmoinen niin kuin jonkunnäköinen vaatimus, että niin kuin muita mielipiteitä ei saa olla. Mm. Ja mä ymmärrän sen niin kuin vaikka sellaisissa niin kuin, tosi niin kuin selvän vaikka fasistisissa näkemyksissä tai jotenkin vaikka jaettuja tai yleisiä ihmisoikeuksia vaikka kyseenalaistavassa niin kuin, lähestymistavassa. Mä oon todellakin sitä mieltä, että ei vaikka jotain jonkun uusnatsin näkemystä pidä rinnastaa silleen, että no se nyt on mielipide muiden joukossa, koska se faktisesti ei ole, koska siinä on kyse ideologiasta, mikä pyrkii rajoittamaan siis muiden ihmisten niin kuin, oikeuksia hyvin perustavalla tavalla. Niin. Mm. Aivan näin. Niin. Joo, siis mun mielestä mä tarkoitan, tai mitä mä haluan tällä sanoa on siis se, että kyllä on semmoisia rajanvedon paikkoja, missä meidän pitää uskaltaa sanoa, että okei, että tämä menee yli. Mutta sitten mun mielestä niin kuin kuka niin kuin näinä päivinä ei ole vähän uusnatsi, ainakin no, joku mielestä. No niin, mutta siis tavallaan niin kuin, että se tavallaan menettää myös merkityksensä, jos me aletaan niin kuin ihan joka asiasta olemaan sille, että tämä on itse asiassa vähän problematic, tai siis niin. Näin. Mm. Kyllä. Mut joo, mun mielestä on ihan älyttömän mielenkiintoista. Tosin, mun mielestä niin kuin, mä haluaisin viedä tätä semmoisen kysymykseen, että mikä on semmoisen ihmisen ihmiskuva, joka ajattelee, että esimerkiksi, ja mä voin olla samaa mieltä, mutta että jos joku ajattelee, että okei, meillä on selkeä uusnatsi, ja sitten tämä uusnatsi sanoo, että turvapaikanhakijat pois Kreikasta. Tai niin kuin, turvapaikanhakijat täytyy polttaa elävältä. Näin. Niin minkälaisella ihmiskuvalla varustettu ihminen on sitä mieltä, että tästä on niin kuin, että jotenkin joku normaali ihminen lukee sen natsin viestin ja on silleen, hei hitto, että joo, lähtee nyt polttaa turvapaikanhakijat. Niin kuin, eihän ihmiset ole sellaisia. Niin, no... Olitko jatkamassa? En niin. Mä just tätä ihmettelen. Niin, no mutta toihan on jotenkin, liittyy laajemmin just tähän, että mikä merkitys vaikka representaatioillakin esimerkiksi on yhteiskunnallisessa keskustelussa. Että siis se on ihan totta, että eihän ne koskaan vuoda sillä tavalla, että ihmiset kritiikittömästi omaksuu niitä ajatuksia, mutta kyllä ne siitä huolimatta vaikuttaa. Väistämättä se, että mitä me luetaan, mitä me kuullaan mediassa, vaikka me oltaisiin kriittisiä sitä kohtaan, niin totta kai se vaikuttaa siihen yleiseen keskusteluun, mitä käydään. Ja se myös nimenomaan siirtää sitä keskusteluikkunaa, mikä tavallaan on ihan oikea analyysi. Nyt ollaan tismalleen siinä niin kuin ytimessä. Mun mielestä ihan sairaan mielenkiintoista. Mm. Eli onko olemassa läsnä semmoinen ajatus, että Pekka Sauri, kun hän kysyy jotain tämmöistä, joka tuo sen ajatuksen olemassa olevaksi, esimerkiksi ihmisten Twittereissä, että olisi olemassa tämmöinen vaihtoehto, että Kreikka ei, että se on ihan ok, että Kreikka ei ota turvapaikanhakijoita vastaan. Mm. Niin et hän tällä just siirtää niitä ikkunoita. Niin kyllä mun mielestä siirtääkin, mutta sitten niinku, että se on toinen kysymys, että miten siihen pitäisi reagoida. Et mun mielestä niinku, ne on kaksi eri asiaa. Ja mun mielestä se, että jos kritisoi Pekka Sauria tästä, niin se ei vielä tarkoita, että on silleen niinku, nyt on woke-vasemmista vaatii poliittista korrektiutta, vaan se on myös osa ihan normaalia yhteiskunnallista keskustelua, missä käydään debattia siitä, että kuka määrittää keskustelun aloitteen ja reunaehdot. Mutta eikö siinä ole sitten, niinku, se on kuitenkin se... Mä ajattelin sen, että se polku on samanlainen, että jos mä näen, että Pekka Sauri puhuu tällaista, niin sitten mä ajattelen, että okei, että mitenköhän se on, että onko se ok, että Kreikka kieltää turvapaikanhakijoita hakemasta turvapaikkaa kuukauden ajan, ja sitten ehkä selvitän sitä ja ehkä niin kuin jotenkin muodostan siitä oman mielipiteen. Mutta samalla tavallahan mä tekisin, vaikka se on joku uusi natsi, joka on silleen, että turvapaikanhakijat pitää kaikki tappaa, niin mullahan seuraa siitä samanlainen prosessi. Mä oon silleen, mikä tyyppi tää on, näyttää aivan höyrähtäneeltä ja sitten, että okei, toi on selkeästi niin kuin höyrähtäneen ihmisen tyhmän mielipide. Ja sitten mä oon tavallaan sen jälkeen mä oon varustettu sillä, että mä tiedän, mitkä on tyhmiä mielipiteitä ja minkä tyyliset ihmiset esittää tyhmiä mielipiteitä. Ja sitten jotenkin tuntuu, että woke-kulttuurin kuuluu se, että niin kun, että estetään niitä
niin kuin mahdollisia tyhmiä mielipiteitä näkymästä missään. Mm. Jolloin ihmisellä ei voi tulla sitä niin kuin omaa ajatteluprosessia, että onpa tyhmä mielipide. Niin. Ja se tuntuu jotenkin ihan järjenvastaiselta. Tuntuu, että olisi niin kuin etu, että mitä hölmömpiä mielipiteitä ihmiset näkee, niin sen parempi niille ihmisille, koska sitten ne näkee, että onpa hölmöjä mielipiteitä maailma täynnä. Mm. No tuossa on mun mielestä ihan niin kuin pointtia, ja osahan vaikka just jenkkikontekstissa on puhunut just siitä, että tavallaan Trumpin valinta presidentiksi oli ehkä parempi kuin, että siinä olisi joku niin kuin, muu konservatiivisesti tai konservatiivista politiikkaa edustava poliitikko, joka ajaa samaa politiikkaa, mutta kuorruttaa sen jotenkin niin. Silleen just poliittisesti korrektilla tavalla. Ja tähän liittyy just tämä, niin kuin, että mikä poliittisessa korrektiudessa ja sen vaatimuksessa on ongelmallista, koska silloin saatetaan asia saattaa johtaa siihen, että joku niin kuin, asia, mistä olisi hyvä käydä oikeasti poliittisesti debattia, niin saadaan kuulostaa jotenkin silleen tämmöiseltä salonkikelpoiselta, koska valitaan vaan jotenkin oikeat sanat. Mutta mitä tulee tuohon niin kun sun väitteeseen, niin mun mielestä siinä on yksi, taikka semmoinen ihan tosi olennainen pointti, mikä mun mielestä on läsnä kyllä tämän hetken keskusteluissa jollakin tasolla, että tavallaan ei luoteta siihen, että ihmiset kykenee kriittisesti tarkastelemaan sitä mediaa, mitä he lukee tai kuluttaa tai jotakin muuta. Ja kyllä se heijastuu joihinkin myös niin kuin vaikka taidetta, kulttuuria, kirjallisuuttakin koskeviin keskusteluihin. Että ajatellaan vaikka, että vaikka joku uusi Joker-elokuva, että nyt se ilmentää tällaista hirveätä incel-kulttuuria ja niin kuin nyt kaikki automaattisesti vaan omaksuvat tämän hirveän ideologian, kun ne näkee. Mikä on aivan niin kuin, eihän se mene tietenkään niin. Mutta samalla kun tämä on totta, niin ei voi myöskään kieltää sitä, etteikö niin kuin näillä asioilla olisi merkitystä siihen, miten niin kuin ihmiset jäsentää todellisuutta. Että mun mielestä ne molemmat voi olla ja onkin totta silleen samaan aikaan. Et koska jos sä vaikka luet mediaa tai kuka tahansa meistä, joka lukee mediaa ja vaikka nämä esimerkit, mitä sä kuvasit, että joo, totta kai joidenkin juttujen osalta sä lähet selvittelemään taustoja ja muuta, mutta aika harvalla nyt on aikaa tai muita resursseja lähteä tsekkaamaan joka ikisen jutun taustoja, mitä he lukee, ja paljon havainnoidaan myös mediaa aika passiivisestikin silleen, että se vaan niin kuin jotenkin sä havainnoit sitä, mutta et jää ehkä tarkemmin miettimään. Ja kyllä tällaista totta kai ne vaikuttaa, mutta ei se tarkoita sitä, että kaikki omaksuttaisi jotenkin silleen passiivisesti. Niin, mutta mun mielestä, joo, toi on tosi mielenkiintoista ja mä haluaisin hirveästi väittää tuohon vastaan. Mutta niin kuin mun mielestä on tosi mielenkiintoista, miten helposti tuohon haksahtaa, just tuohon, minkä sä kuvailit. Mulle itsellä, vaikka mä nyt aika pitkän linjan toimittaja on ja sitten niin kuin seuraan näitä sekä oikeista hörhöjä että vasemmista hörhöjä niin kuin päivittäin ja niin kuin tiedän ja niin kuin analysoin hyvinkin kriittisesti kaikkien touhuja, niin silti mulle kävi viime viikolla vai toissa viikolla silleen, että mä näin, että Twitterissä joku rupesi postaamaan tästä, että Oulussa on tämä turvallinen Oulu-projekti. Ja sitten se Turvallinen Oulu on semmoinen projekti, joka on vastaus tähän viime vuonna olleisiin tapahtumiin, missä turvapaikanhakijat raiskas oululaisia lapsia useampia. Siis totta kai ihan absoluuttisen kammottava ja hirveä tapahtuma. Tähän valtio reagoi sillä tavalla, että hän antoi erillisrahoitusta Oululle niin kuin x10 000 euroa, että tehkää tällä mahdollisimman järkeviä asioita siellä Oulussa näiden tapausten johdosta. Ja sen jälkeen seuraava kerran, missä mä törmäsin, niin joku postasi, että kattokaa, mitä ne on tehnyt. Ja sitten siinä oli niinku screenshotti siitä, miten Turvallinen Oulu siinä projektissa, niin yksi, mitä niille lapsille oli tehty, oli ohjeistus, missä neuvotaan, miten sä hygieenisesti harrastat niin kuin anaaliseksiä näiden turvapaikanhakijoiden kanssa. Ja sitten se oli niin kuin mä katsoin sitä, että mitä hittoa, ja silleen, koska se tunnelataus siinä, mä oon itse ollaan, se tunnelataus oli niin silleen, että niin kuin what the fuck? Ja sen jälkeen niin kun menin kattoon ja luin sen ohjeen niin kuin hämmästellen, että mitä helvettiä ne on siellä Oulussa tehnyt. Ja
Näin, ja sitten mä näin, totta kai olin nähnyt jostain Twitterin trendauksesta, että turvallinen olo oli trendannut jo monta päivää, ja oikeistolaistyypit niin kuin jauhoi aivan niin kuin vaatto suin siitä ja näin, bla bla bla. Ja sitten menin katsoa, että niin mitä siellä on tehty, mikä on turvallinen Oulu, mitä ne on ne kamat, mitä siellä on tehty. Ja totta kai siitä selvisi, että no mitä sillä oli tehty, oli paitsi semmoista yleistä normaalia seksuaalivalistusta lapsille ja nuorille, mm-hmm. ihan täysin tavallista. Ja sitten myös erikseen materiaalia kouluihin oppilaille, jotka kertoo tästä groomingista, että miten niin kun sekä TP-hakijat että ihan normaalit suomalaiset niin kun tällaiset miehet saattaa tehdä lapsille. Niin näitä molempia materiaaleja oli tehty. Ja sitten tämä niin hygieninen, turvallinen analiseksi, se oli siellä ihan normaalin seksuaalivalistus ja kasvatusaineiston puolella. Ja sitten tämä grooming-tavara oli siitä aivan erikseen. Mutta mä muistan se, että niin se varttitunti mulla meni, jolloin mä olin, tiedätkö, että se yksi twiitti, missä joku postasi sen väärillä tiedoilla, niin se oli saanut mut sinne imettua mukaan. Kyllä, kyllä. Näin. Niin. Että niinku, siis tavallaan, että niinku pitkällisesti halusin olla samaa mieltä. Joo, ja tavallaan toihan on vielä siinä mielessä semmoinen niinku aika jotenkin radikaali esimerkki, koska se tavallaan herätti sussa niin voimakkaan tunnereaktion, että se meni tarkastelemaan sitä. Niin. Mutta kuinka paljon on juttuja, mitä sä tavallaan niinku kuitenkin luet, mutta ne ei herätä niin vahvaa reaktiota, eli ei tule välttämättä sekanneeksen taustoja tai jotakin muuta. Et kun ihmisaivot on rajalliset, että ei kaikkea ei pysty kyseenalaistamaan koko aikaa, vaikka yrittäisikin olla kriittinen median kuluttaja. Ja kyllä, just näin. Okei, palataksemme siihen niin kuin itse keissiin. Niin, tai voidaan mennä eteenpäin yhdestä Saarin twiitistä. Mutta sitten siihen niin kuin jotenkin niin kuin edelleen mä kysyn sitä, että niin kuin, mikä se on se ajatus, se ihmiskuva siinä takana? Ai niillä Twitter-kriitikoilla. Niin. No mä en tiedä, mä oon aina vähän skeptinen kysymys, että mikä on jonkun ihmiskuva. Että sit siinä mennään aika pitkälle arvailemaan myös niin kuin silleen toisten puolesta. Ja sitten lopulta, että kuinka paljon sillä on niin kuin väliä sillä ihmiskuvalla. Että enemmän mä oon ehkä sitä koulukuntaa, joka katsoo, että miten niillä teoilla on väliä, miten ne teot ilmentää ja niin kuin näin poispäin. Mutta mun mielestä siis mulle tuli mieleen tästä uroshommasta, se kun sä mainitsit sen, että en tiedä, oli varmaan muitakin kannanottoja, mutta Tampereen Vihreät mun mielestä oli ainakin niin kuin tehnyt. Ja nyt mulla ei ole tässä käsillä, niin en voi siterata, mutta se mitä mä niin kuin, mihin mä kiinnitin huomiota, kun mä luin sitä, on se, että siinä pyritään tosi vahvaan semmoiseen erittäin asialliseen kielenkäyttöön ja vedotaan aika semmoiseen niin kuin jotenkin niin kuin tämmöiseksi common sense ajatukseksi tulleeksi niin kuin tasa-arvon niin kuin ideaaliin, just tämmöisellä vähän virastokielityyppisellä asialla. Ja. Eli että sen sijaan, että vaikka reaktio olisi joku semmoinen, että lähdetään niin kuin irvailemaan ja tekee jotain meemejä jostain, että kuinka naurettava juttu on nimetä joku niin kuin jollain urosareena, whatever. Uros live. Ei kun anteeksi, uros live. Mun mielestä se live oli vielä niin, pahempi. Just joo. Joo. Mutta sitten sitä yritetään haastaa just semmoisella niin kuin kunniallisen politiikan tekemisen tavalla. Eli ei jotenkin niin kuin, se on tosi vakavaa. Niin. Ja se on mun mielestä jotenkin silleen mielenkiintoista siinä, koska se liittyy vahvasti siihen, että sille omalle viestille halutaan joku semmoinen institutionaalinen hyväksyntä. Ja se liittyy just mun mielestä tosi vahvastikin tähän woke-kulttuuriin, missä tosi paljon ytimessä on se, että halutaan saada tunnustusta just joltain ylemmältä taholta, joltain kenties auktoriteettiasemassa olevalta taholta, että tämä tunnistaisi jotenkin sen oman olemassaolon sen sijaan, että lähettäisiin niinku murtamaan sitä järjestystä. En mä tiedä, kuulostaako tämä hirveän sekavalta. Mutta mun mielestä toi kuulostaa hyvin jotenkin yleisinhimilliseltä tarpeelta. Ja onhan se, enkä mä sano tätä mitenkään silleen, että tunnustuksen jotenkin tavoittelu olisi jotenkin turhaa. Että ei missään nimessä. Ja etenkin silleen, että jos sä nyt satut vaikka kuulumaan, sanotaan vaikka johonkin sukupuolivähemmistöön tai jotakin muuta, että sun tavallaan sukupuolta ei tunnusteta ollenkaan siinä yhteiskunnassa, niin totta kai se on aika niin kuin hirveä tilanne, koska ethän sä myöskään silloin pysty käymään niitä poliittisia kamppailuja, jollei niin kuin sitä tiettyä asemaa ole saavutettu. Nyt se tuli tavallaan yhteen piirteeseen, joka mun mielestä on se, joka vaikuttaa siihen, että
woke-kulttuuri on jollain tavalla antagonistinen niin kuin valtavirta kulttuurin kanssa, eli se niin kuin käy ei välttämättä tarkoituksellisesti, mutta yksi se niin kuin sivupiirre on silleen, että se niin kuin ärsyttää valtakulttuuria. Ja yksi se mekanismi, jolla se tekee sen, on se, että se vaatii juuri niin kuin sanotaan niin kuin 5 miljoonaa ihmistä mukautumaan 6 ihmisen tarpeisiin. Niin kuin vähän liioitellen, mutta vaan vähän. Että siis se vaatii niin kuin hyvin pieniä marginaalien sille niin kuin absoluuttista esimerkiksi valtiontalon tasosta tunnustamista. Niin kuin, ja tämän mä keksin täysin hatusta, mä en tiedä onko näin, mutta siis niin kuin, mä esimerkin sitä, että niin kuin, se, tavallaan, että me tunnistetaan jotain hyvin pieniä marginaaleja, sanotaan vaikka niin kuin mustia transihmisiä Suomessa, sanotaan tälleen näin, että se on niin kuin hyvin pieni porukka väistämättä, se, siis olemassa oleva ja todella tärkeä porukka, niin kuin yhtä tärkeä kuin kaikki muutkin, ja kaikkien pitää olla niin kuin samanarvoisia näin, mutta se niin kuin tavallaan se julkinen keskustelu, se, että miten siitä käydään sitä niin kuin veivausta ja taistelua, niin se on se, joka asettaa semmoista niin kuin jotenkin suurennuslasia tai niin kuin polttopistettä siihen niin kuin isoon niin kuin valtio-kansatason elementtiin ja vaatii, että se iso niin kuin sitten hyväksyy sen, mitä niin kuin pienen porukka vaatii. Mm. Niin. Siitä tulee semmoinen niin kuin vihamielinen ristiriita. Saatko sä kiinni? Kyllä mä saan kiinni, mutta sitten mun mielestä noissa esimerkkeissä, niin kuin sä sanoit, että on vähän hatusta vedetty, niin siinä on vähän se ongelma, että tuossa keskustelussa aika usein tullaan vetäneeksi vähän hatusta niitä esimerkkejä. Ja sitä keskustelua ja kriittistäkin analyysiä olisi paljon kiitollisempaa tehdä, jos olisi joku konkreettinen keissi, että mistä puhutaan. Mutta niin kuin ton tason juttuihin on tosi vaikea lähteä analysoimaan, koska kuinka paljon niissä lopulta on kyse siitä vaikka omasta just mielikuvasta, mikä ei välttämättä aina vastaakaan sitä, niin kuin todellisuutta. Niin sen takia mä en ehkä mielellään lähde ihan hirveästi spekuloimaan niin kuin ehkä tuolla niin, mä tasolla. Enemmän hain sitä, että niin kuin on olemassa vaikuttamisen mekanismeja. Ja yksi tavallaan vaikuttamisen mekanismi on nostaa äläkkä. Et niin kuin Suomessa on sanonta, joka on tehdä kärpäisestä härkänen. Ja se on niin kuin, se voi olla sille, että se tehdään niin kuin tahattomasti, se tehdään omaa tyhmyyttä, se tehdään niin kuin omaa osaamattomuutta tai omaa niin kuin typeryyttä. Tai sitten se voi olla semmoinen niin kuin tapa vaikuttaa asioihin, että otetaan joku hyvin marginaalisen pieni asia. Ja sitten ruvetaan pitämään siitä mökkää, koska sillä saadaan huomiota ja näinpä pois. Niin. Et se voi olla silleen niin kuin poliittista taktiikkaa, sanon näin. Joo, no voi olla totta kai myös taktiikkaa, mutta sitten toisaalta kyllä mun mielestä siinä on hyvä muistaa, että myöskin sitten ne ihmiset, jotka niin kuin on niissä marginaalisissa positioissa ja on sen takia niin kuin joutunut kokemaan ja joutuu edelleen kokemaan erilaista vaikka syrjintää, niin tavallaan, että heidän näkökulmastaanhan se on niin kuin erittäin tärkeää nostaa se asia politisoinnin kohteeksi. Mutta mä en tässä ehkä tarkoittanut heitä. Niin. Meinaatko se joku tekee sen heidän puolestaan? Niin, tavallaan niin kuin sanotaan silleen hyvin marginaalisten porukkojen. Mä uskon, että esimerkiksi vaikka transihmiset, joilla on keskimäärin heidän elämä on hyvin raskasta muutenkin. Heillä on vaikeaa, on työelämässä, on niin kuin, mielenterveysongelmat on aika yleisiä ja niin kuin elämä ei ole helppoa keskimäärin. Niin he eivät yksin voi käydä mitään taistelua niin kuin omasta asemastaan niin hyvin kuin ihmiset, joilla on silleen huolen häivää. Ja sen takia heidän ympärillä on niin kuin tukijoukkoja, jotka käy sitten tätä taistelua heidän puolestaan. Eikö näin? Osittain joo. Näin. Ja sitten sieltä sit nämä tukijoukot on niitä, jotka nostaa sitä äläkkää. Tarkoitin sitä. Niin voi olla noinkin, mutta niin, tämä on taas, että mikä keskustelu milloinkin se on. Mutta siis joo, ja tämähän nyt liittyy siihen, mitä paljon keskustellaan just tästä liittolaisuuden politiikasta. Ja lukee, näin. Alli. Noniin, joo. Onko olemassa jossain joku kokous, joka on pidetty, jossa on sovittu semmoiset salaiset säännöt? Mihin liittyen? Alli touhu. Mä oon siis kiinnostaa, Alli. Vasemmistossa, intersektionaali vasemmistossa, woke vasemmistossa on varmasti huomattavasti enemmän hyvää kuin huonoa. Ja sitten siellä on yksi niin raivostuttava piirre kuin voi olla, ja se on tämä allyaminen. Se on niin kuin nilkkimäistä, epärehellistä ja jotenkin lannistavaa, ja se, niin kuin, se jotenkin surettaa
niin kuin ajatella, että ihmiset sortuu sellaiseen. Mikä siinä jotenkin synnyttää ton? No okei, okay. Ehkä se on parempi esimerkkiöidä. Mä en tiedä, mä pyydän sun selittämään tämän allyaminen. Mutta mä oon niin sieltä ja täältä jotenkin itse semmoista palapelistä yrittänyt jotenkin niin kuin koota, että mitä se on. Mulle se näkyy sillä tavalla, että kun mä tykkään jos niin kuin väitellä ja biiffata ihmisten kanssa Twitterissä, se on mun mielestä hirveän hauskaa. Se on niin kuin semmoista, niin kuin, tiedätkö, jos sä jaksat tehdä töitä, niin sitten on kiva mennä Twitteriin ja viettää siellä 1,5 päivää riidellen, milloin kenenkäkin kanssa. Huvinsa kullakin. Näin. Ja sitten mä oon tehnyt sitä monta vuotta, niin kuin kaikista tämmöisistä jännistä ja niin kuin polttavista aiheista ja muista ajankohtaisista tapahtumista. Aina postannut jotain ja sitten, niin kuin, että okei, ruvetaan jauhaan tästä ja näin. Sitten mä oon huomannut niin kuin näillä liberaalivasemmistolaisilla, jotka osallistuu näihin mun keskusteluihin, niin niillä on semmoinen niin kuin super, super raivostuttava tapa, että ne ei koskaan ikinä liketä kenenkään muun kuin oman puolueenlaisten kommenteista. Ei koskaan. Ja se ärsyttää mua niin suunnattomasti. Että eli sulla on tarpeeksi aikaa tsekkaa, kuka likettää kenenkin kommenteista. Mähän, silloin kun mä käyn niitä keskusteluita, niin mä saan automaattisesti ne niin kuin notifikaatiot. Aivan. Kuka on tykännyt mistään ja näin. Joo. Ja mä pystyn seuraamaan. Mm. Ja sit kun mä oon vuosia seurannut niitä keskusteluita, niitä on ollut satoja, niin aiheet on vaihtunut. Ja ne keskustelut on ollut pitkiä tai lyhyitä, järkeviä tai vakavia tai tyhmiä tai näin. Ja se pitää. Se on niin kuin rautainen sääntö, että niin kuin woke-vasemmistolaiset ei ikinä tykkää mistään muusta kuin sen oman tyyppinsä kommentista. Ja sehän niin kuin se ei voi pitää paikkaansa, etteikö ne oikeasti tykkäisi välistä jonkun muunkin pointista. Mm. Etteikö ne välistä olisi silleen, että hitto, että tuolla persulla on ihan hyvä pointti. Mm. Et silloinhan pitäisi liikettää. Silloin pitäisi olla silleen, että joo, aika järkevää. Hyvä pointti. Mä kasvoin ihmisenä ja ymmärrän asioita paremmin kuunneltuani sua. Koska näin ne varmasti niin kuin ajattelee sisimmissään, koska kaikki ihmiset ajattelee näin. Mutta se ei, niin kuin, se ei siirry sinne käyttäytymiseen. Eli, ja mä mielen, että allioiminen on tämmöistä. Että sä niin kuin osoitat tukea sille jollekin niin kuin omalle porukalle, omalle niin kuin aatteelle, omalle asialle. Ja sitten se on aika ehdoton se allioimiskulttuuri. No voi olla, mutta toi varmaan liittyy just siihen, että kun niin paljon on käyty keskustelua just niin kuin vaikka somessa tapahtuvasta, vaikka no, vihapuhe nyt on ehkä sen rajuin ilmaus, mutta myös muusta jotenkin sellaisesta niin kuin ehkä keskustelukulttuuriin liittyvistä ongelmista. Ja kyllä mä nyt itsekin muistan monia keskusteluja, missä niin kuin on jotenkin ollut sellaisessa tilanteessa tai keskustelussa, missä ihan oikeasti kyllä kaipaakin sitä niin kuin tukea, että jotkut käy likettelemässä niitä kommentteja, koska niin kuin se voi olla joutunut vain jonkun ihan kohtuuttoman vaikka ryöpytyksen kohteeksi. Että kyllä tässäkin se varmaan riippuu aika paljon siitä tilanteesta. Mutta kun ei riipu. Niin. No okei, okay, joo. Mulla on lopulta empiirinen data, että se ei riipu ja se on rautainen sääntö. Okei, okay, joo. No mut en mä tiedä, mitä mä sanoisin. Kyllähän jengi saa likettää. Saa likettää, joo. Mutta mua kiinnostaa se, että tavallaan niin kuin mä vitsailin siinä, että onko se ollut joku salainen kokous. Mutta niin. Siis mistä on esimerkiksi tullut se ajatus, että että niin kuin on olemassa tämmöinen vaikuttamisen metodi, kuin allyaminen. Miten se sanotaan, allykulttuuri tai liittolaisuus. Sitä käytetään suomeksi. Niin. No siis mä täytyy sanoa, että sen juuri mä en ihan tarkkaan tiedä, että mistä se alun perin niin tulee. Missä sä opit yhtäkkiä siitä, että on olemassa tämmöinen kuin... Ja please, okei, kerro mitä se on. No siis, mitenköhän se määrittelisi? No siis se ally viittaa siis jonkinlaiseen poliittiseen liittolaisuuteen, missä niin kuin vaikka ei-vähemmistöön kuuluvat ottaa osaa ja niin kuin tukien näitä vähemmistöön kuuluvia heitä koskevissa poliittisissa kamppailuissa. Ja idea perustuu nimenomaan just tähän, että ihmiset, jotka on marginalisoidussa asemassa, niin heillä on muutenkin ehkä vähän niin kuin vaikeita usein elämässä, koska kohtaa just paljon syrjintää ja niin kuin muut tällaista, niin se viittaa niin kuin siihen, että sen sijaan, että olisi vaan silleen hymistelemässä, että joo, kiva, että hyvä meininki sulle, niin aktiivisesti auttaa ja tukee niissä poliittisissa kamppailuissa.
niin tähän se niin kuin viittaa. Mutta siis se on kyllä, mä luulen, että toi mitä sä kuvasit, niin se liittyy myös tosi puhtaasti tuohon niin kuin somen toimintalogiikkaan ja somen myös mukanaan tuomiin ongelmiin. Että kyllähän siellä kieltämättä siis näkee joskus siis sellaista, että et saattaa pingata joku tyyppi tai tekätä joku tyyppi ja olla sille, että hei, miksi sä oot tykännyt tästä jutusta? Mm. Että sitten tulee vähän semmoinen, niin kuin, että se yksi liketys niin voi saada aika ison painoarvon. Se on kyllä mun mielestä sairasta. Niin. No se on, koska sitten tulee kyllä semmoinen, niin kuin, että kuka ihme niin kuin just kyttää näitä. Niin. Että sitten kuumottaa, että okei, kuka nyt on käynyt tsekkaa, että mitä mä liketän ja mistä se voi tietää, miksi mä vaikka... Millä motiveilla. Niin. Tai joskushan se voi olla myös joku semmoinen, niin kuin, vähän niin kuin kävisi keskustelua ja sanoisi, että vaikka eri mieltä, niin on vaan silleen, niin, että... Okei, selvä. Homma niin. Tässä näin, just moro. Just näin. Joo. Näin, just tolleen. Mutta mitä tulee tuohon liittolaisuuskehitteeseen, niin mä itse jotenkin fiilaan paljon enemmän tätä tämmöistä aika old school vasemmistolaiskehitettä kuin solidaarisuus, mikä on tavallaan niin kuin vasemmiston historiassa viitannut vähän samankaltaiseen asiaan kuin mitä tämä liittolaisuus. Mutta jotenkin siinä solidaarisuudessa on joku semmoinen niin kuin erilainen klangi ehkä kuin siinä. No paljon kuulempaa. Lekvaleessa ja tiedätkö, telakat. Niin, no sekin vielä. Joo. Mutta sitten siinä on joku myös ehkä semmoinen niin kuin ajatus, että se taistelu on jotenkin yhteinen siinä solidaarisuudessa, kun tässä liittolaisuudessa usein on just se, että niin kun, et on vähän niin kuin, että sulle liittolaisena on nämä säännöt ja sitten sä noudatat niitä ja sitten toimit sen niin mukaisesti. Mutta siis silti, toki, saatkohan sä ollenkaan kiinni, miten niin kun, jotenkin, mä sanoisin, että niin ku pakkovaltaiselta. Mm. Kuulostaa ton edes kuvaaminen, että on olemassa joku tämmönen käyttäytymissääntö kuin liittolaisuus ja sitten, että sitä vahditaan, että minkälainen liittolainen sä olet muille ihmisille. Mm. Sitä vahditaan niin pitkälle, että katsotaan, että kuka on tykännyt mistäkin ja sitten niin kun oletetaan, että sä toimit tämmöisen liittolaisuus niin kun periaatteen mukaisesti. Mm. Se ei kuulosta yhtään normaalilta. Ei, niin se kuulostaa hirveän rajoittavalta, niin. Siis ehdottomasti. Mutta sitten ehkä mä haluaisin vain tässä tuoda esille sen, että niin kun, usein kun puhutaan tähän allykulttuuriin liittyvistä ongelmista, ja mun mielestä pitääkin puhua, mä en sano tätä niin kuin sillä, mutta joskus tuntuu, että sitä vähän niin kuin, siitä luodaan semmoista kuvaa, että se määrittäisi niin kuin kaikkea aktivismia, mikä liittyy vaikka transkysymyksiin tai feminismiin tai antirasismiin tai muuta. Ja näinhän ei tietenkään missään tapauksessa ole. Mm. Että se on tärkeä jotenkin myös muistaa. Kun se on jotenkin, kyllä niin kuin siihen liittyvät, niin kuin, se on jotenkin hyvin epäinhimillistä. Mm. Koska jos sä, niin kuin musta tuntuu, että jos sä toimit niin kuin allyna, niin silloin sä niin kuin kiellät inhimillisyyden niin kuin monesta suunnasta. Ensinnäkin itseltäs, koska sä, niin kuin, sä toimit vaan niin kuin säännöt sanoo. Ja sitten sä kiellät myös niinku keskustelun osapuolelta, jolloin sä niinku, voithan sä niinku tukea periaatteessa vaikka transihmisten oikeuksia, mutta silti sä oot ihan täysin samaa mieltä jonkun näköisen niinku oikeasta trollin kanssa välillä. Näin. Ja sit se, että jos on niinku joku tämmönen sääntö, niin se niinku, musta vaan tuntuu, että se niinku kieltää semmoista niinku inhimillistä toimintaa maailmassa. Niin. No voisi olla todellakin, mutta mä en tiedä, että kuinka niinku lopulta se, mä tunnistan, että se on oikea ilmiö, siis todellakin, enkä sitä niin kuin halua mitenkään kieltää, mutta että kuinka laaja mittainen se kuitenkaan on, tai kuinka niin kuin tavallaan faktisesti iso osa niin kuin vaikka näistä nettikeskustelijoista no, silleen kysyn, osallistuu siihen. Mulla ehkä jonkun verran värittää toi Veikka Lahtisen kirjoitus, jota siis, joka liittyy tähän, ei pelkästään allikulttuuriin, mutta siis niin kuin ehkä tämmöiseen niin kuin vasemmistoaktivismiin ylipäätänsä. Mm. Eli siis sen verran tausta, että Veikka Lahtinen, hän oli niin kuin varmaan näkyvin tämmöinen vasemmistoaktivisti, ainakin netissä. En mä tiedä paljonko hän niin kuin flyereita jakeli ja näin, mutta siis hän oli niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin melkein brutaalin aggressiivinen niin kuin some-aktivisti. Että niinku missä joku ilmoitti syövänsä lihaa, niin sitten siellä oli kyllä Veikka Lahtinen sanomassa, että minkälainen niinku ihmisperse on kyseessä ja näin. Ja että hän oli niinku hyvin paljon tämmöinen niinku lipunkantaja. Ja sitten
Ja siis mulla on osani tähän. Mä näin vaan jossain, niin kuin, että hän postasi jonnekin someen, että joo. Että hän, mä en muista, miten se meni, mutta jotenkin, että hänelle nyt riittää tämä puuha. Ja sit mä lähetin hänelle viestiä, että mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa, mutta että jos sulla on joku, niin kuin, että jos sä oot, niin kuin, sulla on jotain isoja keloja meneillä, niin et pidä päiväkirjaa ja kirjoita mulle myöhemmin siitä esseen, että mitä sä mietit. Näin. Ja sitten Veikka kirjoitti siitä semmoisen niin kuin hyvinkin seikkoperäisen ja pitkän kirjoituksen, että miten hän niin kuin vieraantui tästä niin kuin someaktivismitouhusta. Ei, niin kuin, ei vasemmistolaisuudesta, ei feministisistä liikehdinnästä, ei varsinkaan eläinten oikeuksista ja näistä, mutta hän niin kuin vieraantui niistä niin kuin mekanismeista, jotka sanelee sitä niin kuin woke-vasemmiston puuhaa varsinkin netissä. Ja mä tiedän, että tämä kirjoitus niin kun, se niin kun satutti tosi monia ihmisiä, joille sitten taas se niin kun woke-aktivismi oli tosi tärkeää. Niin se pitää paikkansa. Ja sit mun mielestä niin kun siinä esseessä oli paljon relevantteja havaintoja ja niin kun semmoisia asioita, mitkä oli hyväkin tuoda niin kun laajempaan keskusteluun. Mutta se on, siinä mielessä se on aika kontroversaali tekstinä, koska tavallaan sen kirjoittaja on ihminen, joka hyvin vahvasti itse oli myös luomassa, ei pelkästään ottanut osaa, vaan oli myös niinku luomassa tätä niinku keskustelukulttuuria Suomeen. Ja tavallaan siinä vaiheessa, kun ainakin mun näkemyksen mukaan alkoi näyttää siltä, että tämä woke-kulttuuri ei ole enää niinku se hip ja cool juttu, että mun mielestä se ei ole enää se niinku suuri juttu tällä hetkellä, vaikka totta kai se myös näkyy, mutta sitten että siinä vaiheessa, kun näin kävi, niin sitten on sopiva aika irrottautua siitä ja mennä tekemään taas jotain silleen niin kuin ajankohtaisempaa. Ja niin kuin edelleen, vaikka niin kuin siinä on osuvia havaintoja, niin on myös niin, että kyllä netissä voi myös tehdä aktivismia ilman, että niin kuin joutuu ajautumaan noihin keskusteluihin. Totta kai. Esimerkiksi itselläni, niin kuin, tämä just liittyy tähän, että kun kyllä mä niin kuin seuraan myös tätä woke-skeneä, mutta mä itse en koe niin kuin kuuluvani siihen. Mä kyllä tiedän, mitä he niin kuin silleen tekee. Mun mielestä osa jutuista on semmoisia, mihin ihan mielellään niin kuin näyttääkin jotain niin kuin tukea. Mut mä niin kuin, tämä on just se syy, miksi mä pyysin sut. Niin, no kiva. Mutta siis, että, niin kuin, että mitä mä olin nyt sanomassa, kun ajatus katkesi. Niin, mutta tavallaan, että kyllä netissä myös pystyy tekemään aktivismia ilman sitä jotenkin, että se woke-kulttuuri jotenkin tukahduttaa. Niin, ja mun mielestä niin kun, tää on tosi tyypillistä, niin kun, että just tämä Veikka Lahtisen teksti, niin se resonoi aika vahvasti vaikka semmoisten tekstien kuin vaikka Mark Fisherin Pakovampyyrilinnasta teksti, en tiedä, oletko lukenut, tai Matias Vuogin Kaunainen vasemmissa tekstit. Ja tämä Matias Vuogin teksti, itse asiassa Veikka on kääntänytkin tuonne Kumu-verkkolehteen. Ja nämä on molemmat semmoisia tekstejä, missä niin kun hyvin vasemmistolaiset ihmiset niin kun käytännössä täysin irtisanoutuu tästä niin kun modernista tavasta tehdä vasemmistokulttuuria, politiikkaa, niin kuin aktivismia. Se on totta, mutta sitten niin kuin ja mun, niin kuin jos niin kuin ennen kuin, että mä katkos sun ajatuksia koko ajan, niin tavallaan mun mielenkiinto just kohdistuu siihen, että on itse asiassa olemassa tämmöinen niin kuin aktivismista ja politiikan tekemisestä noussut kulttuuri, joka niin kuin, se kulttuuri tavallaan palvelee niitä päämääriä, kuten esimerkiksi poliittisen muutoksen aikaansaamista. Mutta sitten se jotenkin, se on, niin kuin, se on levinnyt julkisen keskustelun muodoksi, mutta se ei ota huomioon sitä, että valtaosa ihmisistä ei ole minkäännäköisiä poliitikkoja, eikä ole oikein olettaa, että ihmiset käyttäytyy niin kuin ihmiset, jotka haluaa kiivaasti poliittista muutosta. Joo, se on totta. Joo. Ja sen takia on olemassa niin kuin nämä kipupisteet, joiden pitäisi olla siellä vasemmista aktivistien sisällä, niin sitten ne kipupisteet onkin ihan kaikkialla yhteiskunnassa. Joo. Ja repii yhteiskuntia niin kuin kahtaalle. Niin, ja tavallaan siis tuohon, mitä sä sanoit siitä, että eihän kaikki seuraa tai ole niin kuin kartalla näistä jutuista, niin siihenhän just tämä, minkä mainitsin ohimennen, just tämä Dirtbag Left pyrkii niin kuin vastaamaan, että he nimenomaan ottaa lähtökohdakseen sen, että koska kansan kieli on aika niin kuin vulgaari kieli, niin sitten vasemmistonkin olisi syytä ehkä puhua sellaisella kielellä. Mutta jos mä pitänyt... Saanko mä sanoa? No sano. Mä muistan, kun mä ekan kerran kuuntelin Chapo Trap Housea. Niin mä muistan, kun se oli se, luojan kiitos. Se on ihanaa. Että niin kuin, että on olemassa edelleen, siis hehän on niin vasemmistolaisia, hehän on sosialisteja, mutta he kuulostaa niin kuin ihan normaaleilta tyypeiltä. He nauraa, he vitsailee ja näin. Että niin kuin, että se ei ole semmoista niin kuin sana
sana niin kuin taidetta, se puhe. Kyllä. Näin, se oli jotenkin elähdyttävä kokemus. Joo, mä suosittelen sitä kyllä kaikille. Joskus ne vähän huutaa toistensa päälle liikaa, ettei se selvä. Mutta mä oon siirtynyt Japosta ja eteenpäin, mä kuuntelen näkyään tätä Come Townia. Ai jaa, okei, no sitä mä en oo kuunnellut. Joo, vielä siis niin kuin just tuosta Lahtisen esseestä ja vielä suhteessa just näihin sen hyvin keskeisiin sisarteksteihin, eli just tähän Fisheriin ja Vogueen. Niin avaatko vähän niitä tekstejä vielä? Joo, avaan. Eli toi Mark Fisherin teksti on siis Pakovampyyrilinnasta niminen teksti. Se on myös julkaistu käännöksenä tässä Kumu-verkkolehdessä, kuten myös toi Vogueen teksti. No ne molemmat oikeastaan kuvaa niin kuin samantyyppistä niin kuin asetelmaa siitä, että miten on tullut jonkinlainen kyllästyminen ja nimenomaan tämmöinen ahdistunut kyllästyminen tämmöiseen nimenomaan niin kuin woke-vasemmiston keskustelukulttuuriin. Ja siinä analysoidaan esimerkiksi tässä Pakovampyyrilinnasta tekstissä sitä, että miten niin kuin tämä just somekeskustelu näyttäytyy semmoisena niin kuin vampyyrien pesäkkeenä, missä vaan niin kuin tyyliin imetään vähän niin kuin verta niin kuin omilta ja hyökätään omia vastaan sen sijaan, että oltaisiin rakentamassa kollektiivista liikettä. Ja samalla tavalla toi Matias Vogueen teksti Kaunainen vasemmisto paneutuu niin kuin samaan tematiikkaan Ruotsin kontekstissa. Mitäköhän mä sitten vielä sanoisin, siinä tosi paljon viitataan vaikka toi Kaunan käsite tulee niin kuin Nietzscheltä periytyy ja sitten niin kuin siinä paljolti keskustellaan myös sellaisten politiikan tutkijoiden kuin Nancy Fraser ja Wendy Brown kanssa ja heidän niin kuin poliittisen ajatuksensa kanssa. Ja. Oliko tämä tarpeeksi? Joo. Hyvä selvitys. Mutta mun mielestä se, mikä niinku näissä on kuitenkin, että vaikka niissä on mun mielestä ansionsa näissä teksteissä, mutta se on mielenkiintoista, että samaan aikaan kun näissä kaikissa peräänkuulutetaan jonkinlaista yhteisen rintaman rakentamista, niin niissä on erittäin henkilökohtainen, erittäin individualistinen lähtökohta. Eli siinä on kyse lopulta siitä tekstin kirjoittajan minästä, henkilökohtaisesta minästä, joka kokee olonsa erittäin loukatuksi. Samalla kun he itse kritisoivat woke-kulttuuria siitä, että woke-vasemmista on just kaunainen ja niin kuin liian omaan kipuunsa käpertynyt ja muuta. Niin siinä on semmoinen mielenkiintoinen jotenkin ristiveto, että sama asia, mistä he kritisoi toisia, niin he tavallaan kuitenkin itsekin tulevat toistaneeksi sitä, mutta eri tavalla. Ja sitten siinä Veikan tekstissähän on ihan sama aspekti, että se lähtee liikkeelle siitä omasta ahdistuksesta ja päätyy siihen, että emmekö me voisi yhdessä niin kun luoda tämmöistä jotenkin. Niin, kun mä luin tuota kritiikkiä tästä Veikan tekstistä silloin, kun se julkaistiin. Ja mun mielestä ensinnäkin Veikan kohdalta se on vähän epäreilua, koska minä pyysin Veikkaa kirjoittamaan omakohtaisesti omista asioistaan. Eli että se on niinku Veikalta lähtöisin se, että... Mutta tässä vaiheessa voisin sanoa, että tämä on just tämmöinen kirjallisuuden tutkijan kommentti, niin. Että tavallaan, että eihän sillä kirjoittajan intentiolla ole väliä, eikä tavallaan niin kuin, että jos teksti on olemassa, niin sitten se on se teksti, että sitä pitää pystyä lukemaan itsenäisenä niin. Tuotoksena. Ja tavallaan niin kuin, tämä nyt ei ole niin kuin just kritiikki, minkä mä suuntaan pelkästään sitä kohtaan, mutta jos mietin vaikka näitä kaikkia kolmea, että näissä kaikissa kolmessa esiintyy just tämä niin kuin sama logiikka, niin mun mielestä niin. Se on kuvaavaa kuitenkin, että missä tarve tulee. Et silleen, että kyllähän mäkin pystyn olemaan tässä keskustelemassa ilman, että mun tarvitsee lähteä avaamaan mun niin kipeimpiä kokemuksia woke-kulttuurin uhrina. Tai ymmärrätkö, että niin kuin... Kyllä, mutta sitten me päästään siihen, että mun mielestä tavallaan, jos sä kuvaisit niitä, niin silloin me oltaisiin rehellisemmin ihmisiä keskenämme. Eikä silleen, tiedätkö, niin kuin erilaisilla niin kuin teorian tai abstraktion tasolla tennistä pelaavia keskusteluja. Niin. Tavallaan, että jos sulla on ihmisenä jotain kokemuksia woke-kulttuurin kanssa, jotka on sulle tuskallisia tai raskaita, niin sit, että jos sä sanoisit ne, niin silloin sä olisit niin kuin normaali ihminen. Silloin siinä olisi lähtenä, silloin siinä olisi tietenkin niin kuin läsnä semmoinen niin kuin jonkunnäköinen läheisyyden olettamus, että tai luottamus tai joku tällainen. Mutta silloin, jos käytännössä niin kuin, miksi sä et sano, on tietenkin paitsi niin kuin perisuomalainen ujous, myös sen lisäksi se, että se niin kuin se olisi kannattavaa sen niin kuin itse tavallaan
aatteen kannalta? Mä en tiedä, no mä en ehkä sinänsä allekirjoita tuota, koska mun mielestä siis se ei ole noin yksinkertaista, koska siis aina jos on joku omakohtainen kokemus, mistä tätä lähtee kirjoittamaan, niin mä en ole mitenkään sitä vastaan, etteikö pitäisi olla, koska kuten mä nyt kirjallisuuden historiasta tiedetään, niin sillä tällä menetelmällä on saatu aikaan paljon hienoja tekstejä, mutta kyllä siinä on aina väistämättä läsnä jonkinlainen tämmöinen, mistä puhutaan paljon niin kuin tämmöisen niin kuin kertomuskriittisyyden ja kertomuksen vaarojen myötä myöskin, että jos hyvin tämmöisestä niin kuin yksilönäkökulmasta lähdetään tuomaan jotain asiaa ilmi, niin vaikka samalla pystytään totta kai tuomaan politisoinnin kohteeksi tärkeitä asioita, niin ne on silti aika niin kuin jotenkin sen määrittämiä, että mitä se, miten se yksilöllinen ihminen ne kokee. Ja etenkin jos siihen liittyy jonkinlaista niin kuin traumaa tai muuta, niin se voi väistämättä olla niin kuin jollain tapaa aika värittynyt. Ja sen takia mun mielestä se on myös hyödyllistä, että näitä keskusteluja käydään ilman sitä, että on joku tosi suuri henkilökohtainen joo. Mutta siis mun mielestä, joo, tämä on mahtavaa, koska toi, niin kuin toi ajatus on mun mielestä silleen ihan niin kuin eri planeetalta peräisin kuin että missä kaikki muut elää. Koska se teksti, jos siinä ei olisi henkilökohtaista elementtiä, niin se ei pystyisi näyttämään inhimillisellä tasolla sitä, mistä se puhuu. Ja ketään, niin kuin normaali ihmisiä ei kiinnosta semmoiset niin kuin hyvin korkealla jossain sfäärissä menevät. Niin kuin, tässä määrittelen on, normaali ihminen. Tässä on minä ja kaltaiseni. Siis, tässä, siis tavallaan, että jos teksti on, että tässä on niin kuin essee, joka pysyy täysin niin kuin instituutioiden ja organisaatioiden ja tota, niin kuin, abstraktien asioiden sosiologisella tasolla, jossa käsittelen woke-kulttuurin ongelmia, niin sehän olisi lukijalle tosi, tosi, tosi epäpalkitseva teksti. Koska silloin se lukija, varsinkaan lukija, joka ei tunne läpi kotaisin niitä asioita, niin sillä ei ole mitään entry pointtia, että mistä se menee, mistä se lähtee ymmärtämään niitä tekstejä. Joo, mutta okei, joo, no ton mä allekirjoitan, mutta toihan on niin kuin, toihan ei välttämättä edellytä omakohtaisesti. Toihan on, tuossa on kyse siitä, että tämä tarjoaa esimerkkejä, tarjoaa jos kontekstia, empiirisiä havaintoja. Kyllä, kyllä. Mutta jos me palataan taas siihen, että siis ja, niin kuin mä puolustan tässä kyllä Veikka Lahtista, että jos häneltä oli teksti tilattu, niin hän ymmärtää, että hän kirjoittaa sen niin kuin median, jota lukee muut kuin silleen Suomen 40 vasemmista teoreetikkoa. Niin hänen on parempi sitten kirjoittaa semmoinen teksti, jota ihmiset tykkää lukea. Totta kai, totta kai. Jota varsinkin sanotaan 45-vuotias niin kuin Prisman hyllyttäjä, jolla ei työnsä vuoksi ole aikaa silleen lukea vasemmista teorioita, niin että hänellä on joku tapa lukea sitä tekstiä ja saada siitä ymmärrystä ja niin kuin helpoin tapa yleensä rakentaa teksti. Tällä on niin kuin omakohtainen kokemus. Joo, se pitää paikkansa. Enkä mä sano, että pitäisi olla jotenkin vaikeasti ymmärrettävä, mutta kyllä mä silti perään kuultan sitä, että niin kuin, et on oltava myöskin kriittinen sille, että mitä se henkilökohtainen kokemus ja sen ottaminen lähtökohdaksi tuo mukanaan. Ja kuten mä sanoin, niin tässä ei ole kyse pelkästään tästä, vaan että se on selvästi toistuva on, ominaispiirre. Niin mutta mä tässä silti puolustan sen, niin kuin, sen omakohtaisuuden. Niin kuin, seuraava esimerkki, mihin mä vien, niin kun mä haluan puhua tästä, tämä on tässä yhteydessä vähän epäreilu, mutta tässäkin on se omakohtaisen ja inhimillisen ja sitten sen niin kuin woke-järjestelmän välinen ristiriita. Se on, mä normaalisti, mä en ota vakavasti niin kuin, näitä netin niin kuin, kulttuurisotia ja muita. Ne on niin kuin, okei, niillä, ne on niin kuin isossa mittakaavassa, ne on vakavia, koska ne polarisoi ja ne niin kuin saa meidät ajattelemaan, että onpas tämä ihmisporukka tyhmää ja että tämä niin kuin mun porukka on parempaa näin. Mutta mä seurasin kerran semmoista tapausta Twitterissä, missä, niin kuin, mä en muista missä mä törmäsin, jossain niin kuin vasemmisto Twitterissä, että puhuttiin siitä, että miten niin kuin joku nainen oli joskus sanonut jotain, mikä tulkittiin niin kuin natseja puolustavaksi. Okei. Okay. Sitten mä niin kuin, että okei, että mikäs täällä on meneillään. Sitten menin vähän niin kuin katsoa, että mikä tää on, että niin kuka, tämän niminen nainen oli sanonut jotain. Ja että okei, että meneillä oli semmoinen, että niin kuin hirveä määrä porukkaa oli säättämässä tätä naista. Näin. Siitä, että hän oli joskus, siitä oli 5 vuotta, kun hän oli twiitannut jotain. Joku oli siis mennyt 5 vuotta taaksepäin hänen Twitter-historiaansa ja löytänyt sieltä jotain, mikä ei ollut niin kuin ilmiselvästi, silleen, ei ollut mitään Heil Hitler, vaan oli silleen niin kuin jotain, että niin kuin ehkä turvapaikanhakijoiden pitäisi nyt odottaa vähän aikaa. Joku tämmöinen. Ja sitten sen ympärille oli, sen naisen ympärille oli kertynyt hirveä määrä semmoisia niin kuin kaikkien tuntemia vasemmistotviittaajia.
sille, että niin kuin, mä sanoin, että valtaosa niistä oli tosi tuttuja naamoja niin kuin näissä netin melskeissä. Semmoisia ihmisiä, jotka yleensä on aina silleen niin kuin setvimässä rasismijuttuja, setvimässä niin kuin, seksuaalisen häirinnän juttuja, setvimässä niin kuin sukupuolen tasa-arvojuttuja ja näin. Siis tämmöisiä aktivisti, vasemmistoaktivisteja. Siinä oli semmoinen tilanne, että se nainen, jonka kimpussa ne oli, niin hän niin kuin aneli näitä lopettaa ja sanoi, että niin kuin älkää ja että niin kuin näin. Tämä nainen oli itse juuri pari kuukautta aiemmin, tai oliko peräti siinä kuussa päässyt sairaalasta, koska hän oli yrittänyt itsemurhaa hyppäämällä käsittääkseni metron alle. Mm-hmm. Ja hän oli niin kuin just parantunut ja päässyt pois. Ja sitten häntä ootti Twitterissä nämä niin kuin, tavallaan hyvät ihmiset niin kuin syytteineen. Mm-hmm. Ja se oli jotain niin tylyä ja julmaa ja epäinhimillistä. Ja se oli niin semmoista, missä niin kuin, tämä parvi pyöritään niin kuin, hyvin, hyvin, hyvin onnettoman tapauksen ympärillä, koska hän oli sanonut jotain, jonka tämä parvi niin kuin, tulkitsi olevan jotain niin kuin väärin, eikä se mun mielestä ollut mitenkään erityisen väärin. Mutta sitten nämä niin kuin ihmiset, niin he niin kuin toteutti semmoista jotain tavallaan, tiedätkö, semmoista näkymätöntä mekanismia, jonka jotain oppirakennelmaa. Ja he täysin ignoroi sen niin kuin inhimillisen tilanteen, missä tämä nainen oli, missä hän oli niin kuin just yrittänyt itsemurhaa, ollut siitä hoidossa ja just päässyt sieltä hoidosta pois. Ja niin kuin se oli semmoinen niin kuin äärimmilleen viety esimerkki, joka kylmäs luita ja ytimiä, kun mä siihen mä luin niitä, että mitä siellä on tapahtunut. Ja tota, siinä niin kuin tuntui, että just tämä, mistä me aiemmin puhuttiin, tämä niin kuin ristiriita sen, niin kuin, että on niin kuin se ylätason tarkastelu ja sitten se inhimillisen tason tarkastelu, niin sitten se jotenkin ignoroidaan se inhimillinen taso, niin sitten se jotenkin se... Niin, kyllä, joo. Joo. Niin. Se on tosi huono juttu, jos se jätetään kokonaan pois inhimillinen taso. Siis tuosta mä oon ilman muuta samaa mieltä. Totta kai siis ei tästä esimerkistä voi olla mitään muuta mieltä. Ei, ja siis muutenkin. Totta kai siis sillä on väliä, että jos ihmiset, niin kun, ihmisten kokemuksilla on väliä. Et mä en niin kun missään tapauksessa halua väittää mitään sellaista, koska sehän on se, miten me ollaan läsnä niissä keskusteluissa. Tai siis silleen, että no joo, et se on mun mielestä niin kun päivän selvää. Mutta mä puhuin, niin kun tää mun aikaisempi kritiikki liittyy enemmän niin kun jotenkin siihen, että että tehdään joku poliittinen teesi ja poliittinen statement jonkun niin kuin jotenkin aika valikoidun ja henkilökohtaisen niin kokemuksen perusteella, mitä vaikka niin kuin kommentoijien ja niiden, jotka kritisoi, on vaikea myöskään päästä todentamaan, koska niissä voidaan viitata niin leväperäisiin vaikka omakohtaisiin keskusteluihin. Ja niin kuin näin. Mä muutuin. Niin, vähän näin, joo. Mutta siis se on ihan selvää, että ei tietenkään voi siis silleen sivuuttaa omakohtaisia kokemuksia. Ja mun mielestä se olisi hyvä muistaa vähän useamminkin, että mitä kaikkea niin kuin ihmisillä on jotenkin elämässä meneillään. Plus se, että jos niin kuin ylipäätään puhutaan nettikeskusteluista, että eihän joka ikinen asia, mitä jonnekin Twitteriin tuuttaa, niin voi olla harkittu. Ei tietenkään. Aina tulee jotain semmoista, niin kuin, että, niin kuin, että sä et nyt ole jotain asiaa miettinyt ihan loppuun asti. Ja se on ihan naurettava ajatus, että, joka sen, että silloin pitäisi lukea ihan niin kuin pilkun tarkkaan joka asiaa. Aina saa kritisoida ilman muuta. Eihän se ole mikään. Mutta siis mutta se, että miten sen tekee ja millä niin kun volyymilla, niin se on aika olennaista. Ja kyllä vaikka mä itse nyt teen podcastia, niin pidän tosi tärkeänä, että niin kun kuulijat voi antaa vaikka palautetta siitä, että hei, että miksi te vaikka käytitte vaikka tätä termiä vaikka tässä. Mun mielestä se on mulle tosi niin kuin opettavaista ja se on tärkeää, mutta se on totta kai eri asia kuin se, että joku 10 tyyppiä yhtäkkiä olisi silleen, että teidän podcast on cancelled, koska niin kuin tässä käytettiin kerran jotain väärää asiaa ja vielä joskus vuosikausien takaa kaivetaan. Että niin kuin kyllä mä oon tosi onnellinen, että vaikka mun teini-iässä ei ollut Twitteriä, että niin kuin mun jotkut niin kuin poliittiset niin kuin tutkailut siltä ajalta ei ole tallentunut sillä tavalla minnekään. The että, shame, the jep, shame. Jep. Mut mun mielestä se on, toi, niin kuin, toi on myös jollakin tapaa tosi puhtaasti mekanista. Asia, koska mua kurmoitetaan monesti ties minkä näköiseksi niin personatsiksi tuolla Twitterissä. Mutta mä oon huomannut sen, että ne twiittajat, oli ne miten äärivasemmistoa vaan tai ääri woke tai niin kuin mitä vaan. Jos ne kuuntelee mun podcastia,
niin ne ei ikinä ole niissä niin kuin kurmotuksissa mukana. Koska silloin ne niin kuin, niiden mielikuvia ei ole synnyttänyt 210 merkin pikkupätkät jossain. Mm. Vaan silloin niillä ne, on, ne niin kuin ymmärtää ala, niin kuin, se kontekstin. Mm-hmm. Niin, ja ne niin kuin tuntee mut ihmisenä paremmin kuin ne on kuunnellut, kun mä puhun. Mm-hmm. Eikä ne tiedä, tai ne toivottavasti tietää, että mä en ole niin ääliä kuin miltä mä vaikutan Twitterissä. Totta, mutta tuossa tavallaan päästään just siihen, että yhteiskunnallisessa keskustelussahan sillä ei periaatteessa ole väliä, että oot sä ääliä vai et, vaan silloin väliä, että mitä, minkälaista kamaa sä tuotat. Minkälaisia mun tekstejä. Ei, toi on väärin. Ei, kun mun mielestä mulle se on ainakin ihanne, että se pointti on se, että sille ei tavallaan niin kuin ole väliä, että niin kuin että onko joku ihminen, ei mua kiinnosta tehdä arvioita sit ihmisestä niin kuin sinänsä, että onko se niin kuin ennäs hyvis vai pahis tai jotakin tällaista. Ei se ole noin. On aivan eri asia, jos se nuori, joka tunnustautui fasistiksi, niin jos se laittaa, että kysely, Kreikka on ilmoittanut, että jota vastaan turvapaikkahakemuksia kuukauteen, kannatatko tätä linjausta? Mm-hmm. Jos se tulee niin kuin fasistiksi ilmoittautuneen ihmisen suusta, no, niin totta, silloin joo, se tarkoittaa, että jos tulee Pekka Saurin, joka on sille jossain Jeesuksen ja Paavin välillä, se on niin mukava mies, niin fiksu, niin kuin huomionottavainen, niin järkevä, niin silloin tavallaan Pekka Saurilla on jotain semmoista pääomaa niin mahdottomat määrät, että jos hän vahingossakin tulee tehtyä jonkun twiitin, joka siirtää jotain maalitolppia, niin se tavallaan, että se on annettava heti välittömästä anteeksi, koska on päivän selvää, että Pekka Sauri ei tarkoittanut sitä sillä tavalla. Niin mutta se pointti on tavallaan siis se, että niin kun, et vaikka mä itse pitäisin vaikka itseäni mukavana ihmisenä, niin eihän se vie pois sitä, että mä saatan myös joskus silleen niin kun jotenkin tuottaa vaikka sellaista tekstiä, missä ei ole vaikka mitään, että et on ihan paikallaan mennä itseensä ja olla silleen, että sori, että tämä ei ollut harkittua tai että mä oon vaikka niin kuin voin oikaista mun sanomisia tai jotakin niin kuin muut tällaista. Kyllä. Eikä sillä pitäisi olla tekemistä. Mutta siitä silloin, että millä mekanismilla? Mitä? Sitten tullaan semmoisen johonkin mystiseen, maagiseen mekanismiin, jolla sun teksti, jossa on vaikka pieni ajattelemattomuus, niin se jotenkin maagisesti muuttuu ihmisten päissä niin kuin kehotukseksi tehdä jotain tyhmää tai ajatella tyhmällä tavalla. Taas palataan siihen, että niin kun, eihän se teksti suoraan siitä hyppää kenenkään päähän ja muuta. Ei tietenkään. Ei varsinkaan sun teksti, koska sä oot hyvä ja fiksu ihminen. Ja ne tuntee sut ja ne tietää, että mitä sä ajattelet ja ne osaa tulkita sen kautta. Mm. No joo, siis kyllä tavallaan on myös näin, mutta mun mielestä se on myös niin kun jotenkin huolestuttava tapa ajatella, tai no en mä tiedä huolestuttava, kuulostaa jotenkin dramaattiselta, mutta jotenkin silleen, että jos joku tyyppi on aina hyvis, niin se ei voisi koskaan sanoa mitään asiaa, mistä on aihetta vaikka osoittaa jotain kritiikkiä tai muuta. Ei kukaan sanonut koskaan. Niin, mutta tämä ehkä niinku haen takaa joka tapauksessa tässä tällä niinku silleen mun pointilla, että niinku pitää kyetä myöskin tarkastelemaan niinku vaikka tekstejä niinku irrallaan, jossain määrin irrallaan niiden tekijöistä. Totta kai se, että jos vaikka joku tyyppi, joka on vaikka julkisesti tunnustatunut vaikka kommunistiksi tai miksikä tahansa, totta kai se vaikuttaa siihen vastaanottoon, niin sen kuuluukin vaikuttaa. Mutta siis silti, että niinku, et pelkkä se niinku tekijän intentio ei vielä itsessään niinku, tavallaan anna mitään takuuta siitä, että se tekstin tarkoitus olisi tietynlainen. Niin. Paitsi mun mielestä antaa. Niin, no mä oon niin kirjallisuuden tutkija, että mä sanon, että näin se. Niin. Joo, mut. Okei, hei, yksi, okei, okay, me on aika kauan puhuttu. Ehkä me jatketaan vasemmistosta myöhemmin. Okei, okay, käy. Koska me on vedetty aika pitkään tässä. Mä pääsin yhden kolmasosan niistä kysymyksistä. Ai jaa. No, mutta voidaanko vielä puhua sitä Dirtbag Leftistä ihan vähäsen? Voidaan, puhutaan. Niin, kun mun mielestä se olisi niin kuin tosi tärkeä tuoda tähän. Koska kyllä. Sitä, mä en, onko sulla joku kysymys vai voiko mä vaan lähteä vastaamaan? Joo, anna mennä. Niin, no kun mä tosiaan mainitsin just näistä Dirtbag Leftin niin kuin lähtökohdista. Ja tämähän on niin kuin etenkin just Jenkeissä noussut. Ja tälle Dirtbag Leftille, jos vielä kerrataan, että niin kuin sille on ominaista just se, että poliittisessa retoriikassa vaikka viljellään sellaista sanastoa, mitä ei usein pidetä niin sanotusti poliittisesti korrektina. Eli saatetaan käyttää aika tämmöistä just niin kuin vulgaaria kuvastoa ja aika semmoista niin kuin asiattomia vitsejä ja niin kuin muut kaikkea tällaista. Ja sehän on tosi paljon niin kuin se kritiikki, mitä tämä Dirtbag Left niin kuin harjoittaa, niin kohdistuu Jenkeissä niin kuin demokraatti
puolueen tähän niin kuin liberaaliin siipeen. Mm. Ja sitten siinä tavallaan tehdään myös vahvasti pesäeroa niin kuin just näiden enemmän niin kuin sosialistidemokraattien ja liberaalien demokraattien. Niin se niin kuin stereotyyppiä on, että on olemassa hyvin toimeentuleva, yliopistot käynyt, niin kuin keskiluokkainen demokraatti, niin kuin faktio, joka keskittyy kauhistelemaan maailmaa ja kauhistelemaan niin kuin pahoja sanoja ja sitä, että ihmiset kiroilee ja niin kuin olemaan tämmöisiä, niin kuin Simpsoneissa on se somebody please think of the children, ja näin, siis tämmöisiä näin. Mm. Ja sitten tämä Dirtbag Left on semmoisia niin kuin riuskoja kunnon vasemmistolaisia, jotka niitä ei kiinnosta, mitä sanoja ihmiset käyttää, vaan ne haluaa niin kuin toimia. Kyllä, kyllä. Joo. Tai itse asiassa toi toimintakaan, mä en tiedä pitääkö se paikkaansa, koska ainakin just nämä... Mä keksin se itse. Joo, mä yritin vaan fiilistellä sitä. Joo, joo. Mutta mä ymmärrän. Mutta esim. Vaikka nämä Trap or Trap Housein tyypit on jossain haastattelussa sanonut, että hei, missään tapauksessa ole mikään taikka, että he ei edusta mitään poliittista aktivismia. Että se ei ole aktivismia, vaan se on niin kuin podcast. Eli siksi he ei tavallaan niin kuin... Ainakaan, että vaikka nämä podcast-ajat, joihin tämä Dirtbag Left pitkälti yhdistyy, ei ole välttämättä itse kovinkaan kummoisia aktivisteja. Joo. Enemmän tuottaa sitä poliittista analyysiä. Mä sanoin toimia, mutta mä tarkoitin sillä, se oli totaalisen väärä sana, mä tarkoitin sitä, että on olemassa semmoista niinku hyödytöntä runkkausta, joka on silleen, että niinku, mitä sanaa Sauli Niinistö käytti, että tämä sana on tosi ongelmallinen. Näin, se on semmoista niinku täysin niinku puhku. Se ei tee mitään muuta kuin pahaa maailmalla. Ja sitten on olemassa semmoista, niinku, jossa ollaan silleen, että kaivetaan esille joku kuin monta, niinku tämä tosi usa konteksti, mutta siis kuin monta musta ihosta on vankilassa ja sitten, että ne on aivan yliedustettuna. Tämä laki on se syy. Just näin. Ja, näin. Ja se on sitä niinku Dirtbag Leftiä. Ei semmoinen niinku jeesustelu, vaan semmoinen, niinku, mä sanoisin toimimiseksi, mutta semmoinen niinku joku, vähän niinku enemmän maan pinnalla oleva. No siis rakenteellinen, materialistinen analyysi ja luokkapolitiikka. Niin, just näin. Semmoista vähän niinku vanha-aikaisempaa. Tavallaan, joo, kyllä. Mutta ehkä vaan niinku se niinku mun mielestä on vaan jotenkin, ehkä semmoinen positio, että mitä ehkä suomalaisessa keskustelussa ei sit vaan ole sit näkynyt niin paljon, mikä on vähän sääli. Se voi kyllä liittyä myös paljon niinku Suomelle ehkä ominaiseen poliittiseen kulttuuriin, että kyllähän täältä on semmoinen tietty niinku konsensus, hakuisuus ja vaikka, niin kuin, vaikka radikaalitkin vasemmistolaiset saattaa fiilistellä jotain Tarja Halosen presidentti kautta, missä eihän Tarja Halosessa itsehän ihan pidin hänestä presidenttinä, mutta tavallaan, että eihän se nyt ole mikään radikaalein positio, siis silleen niin kuin Tarja Halosen presidenttiys ei ole niin kuin se niin kuin, tavallaan, mikä eniten murtaa sen jotenkin nykyisen järjestelmän, vaikka ihan kiva juttu sinänsä. Okei, hei Taija, loppuun mä kysyn sulta, että miksi Google ehdottelee susta tällaisia asioita? Eli kun mä laitan Googlen hakuun, että Taija Roiha, niin se ehdottaa, että Taija Roiha blogi. Miksi se ehdottaa blogia? En mä tiedä. Siis mulla on kyllä ollut joskus blogeja, mutta en mä kyllä enää kirjoita. Siis ihan hirveä työ. Sä kirjoitat Twitteriin. Joo. Pidätkö kolumnia, jossa mä näen ainakin joskus sä oot kirjoitellut johonkin vasemmistolehtiin? No mulla on nyt kolumnipaikka tämän vuoden tuolla Nuoressa Voimassa itse asiassa. Joo. Ja on jotain satunnaisia kyllä muita on kirjoitellut myös. Okei. Okay. Sitten toinen, mitä se ehdottaa, on Taija Roiha ja podcast. No se pitää paikkansa. Joo, niin, mutta kerro sen podcast. No se on ajankohtaisempi asia. Me tehdään siis Mia Haglundin kanssa Radio Helsingille Omaa luokkaa -nimistä podcastia, missä käsiteltävinä aiheina on aikamoinen liukuma meitä henkilökohtaisesti kiinnostavia asioita aina jostain mummokorviksista ja reikihoidoista poliittiseen analyysiin ja kirjallisuuteen ja leffoihin ja muuhun. Niin. Teillä on myös mahtavat nuo otsikot niissä. Viimeksi oli, mikä se oli? Woke? Being woke about woke is the new woke. Okei, hei.